Moi, me ollaan Tania ja Sara täältä Nurmijärven Helluntai-seurakunnasta. Tervetuloa tällaiseen lasten pääsiäishetkeen. Mä esitän kohta teille Nukeilla Nukkepassion, eli lyhyen tiivistelmän pääsiäisen ajan tapahtumista, ja Nuket saa olla siinä kertojina. Nämä Nuket on valmistanut Marika Laine. Hoosianna, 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 hoosianna. Hei, mitä varten tänne on levitetty niin paljon kankaita tänne Jerusalemin johtavalle päätielle? Jaa, oletkos kuule ainut, joka ei ole kuullut? Etkös ole kuullut, että Jeesus ratsasti tänne Jerusalemin pääsiäisjuhlan viettoon ja ihmiset ottivat hänet vastaan niin kuin kuninkaan? Heittelivät kankaita tähän tielle ja huiskuttivat palmunoksia ja huusivat hoosiannaa. Jaa, mitä se hoosianna oikein tarkoittaa? No se tarkoittaa Herra auta pelasta. Jaa, mistä Jeesus voisi ihmiset pelastaa? No katso, monet uskovat, että hän on se kirjoitusten lupaama Messias. Hän on nimittäin tehnyt paljon ihmetekoja, niin kuin parantanut sairaita ja tyynnyttänyt myrskyn ja sellaista. Niin, ja herätti kuule yhden kuolleistakin. Voi että, mistä minä voisin löytää sen Jeesuksen? No se on ihan helppo juttu, kun satuin kuulemaan, että hän antoi opetuslapsilleen käskyn mennä kaivolle ja tavata siellä mies, joka kantaa vesiruukkua. Ja opetuslasten tulee seurata miestä ja valmistaa sitten sinne, mihin hän johdattaa heidät, niin pääsiäisateria. Jos näet sen miehen, niin löydät varmasti samaan paikkaan, nimittäin normaalisti miehet ei kanna vesiruukkuja. Se on naisten hommia. No minäpä lähden sitten etsimään sitä miestä. Olisiko kaivolle? Joo, minäpä keräilen nämä kankaat talteen. Nyt on kyllä niin hyvää settiä, että tästä saa varmaan kirpputorilla ainakin kultarahan. Hoosianna! Ei ole kukaan koskaan kohdellut minua niin kuin sinä. Ei kukaan välittänyt niin kuin sinä, niin kuin sinä. Ei kukaan rakastanut niin kuin sinä armolla ja laupeudella, armolla niin suurella. Hei, minä kuulin, että Jeesus olisi täällä. Onko hän vielä? No voi ei, hän ehti juuri lähteä. Oli kyllä täällä opetuslastensa kanssa ja söivät tuossa pääsiäisaterian, mutta ehtivät lähteä jo puutarhaan rukoilemaan. Voi harmi! Minä olisin niin halunnut tavata hänet. Tämä oli kyllä ihmeellinen ilta. Tiedätkö, että heti aluksi Jeesus pesi opetuslastensa jalat, vaikka sehän olisi ollut meidän palvelijoiden tehtävä, mutta hän halusi antaa esimerkin, että joka tahtoo olla suuri, niin se palvelee muita. Oho! Mitä muuta täällä tapahtui? No, Jeesus puhui paljon kärsimisestä ja kuolemasta. Hän otti leivän ja mursia. Ja siunasi sen ja sanoi, että opetuslasten tulisi nauttia sitä hänen muistokseen. Ja samoin viinin hän siunasi ja sanoi, että se olisi hänen verensä ja sitäkin tulisi nauttia hänen muistokseen. Mitä ihmettä, ei kai hän ole kuolemassa, hän on nuori mies. Voi en minä tiedä, oli niin ihmeellisiä asioita. Sitten Jeesus sanoi, että yksi opetuslapsista kavaltaisi hänet. Mitä ihmettä, kuka sellaista tekisi? No niin, Pietarkin sanoi, että hän ei ainakaan vaikka kaikki muut. Mutta Jeesus sanoi, että se et ole sinä Pietari, vaikka sinäkin kiellät minut ennen kuin kukko aamulla laulaa. Mutta kavaltaja oli sitten Juudas. Juudas, voi että, mitä sitten? No Juudas lähti nopeasti ja muutkin lähtivät sitten pian sinne puutarhaan. Maria, Maria, ai kauheita asioita, ai kauheita asioita tämä. Nyt on, anteeksi, moni heikästynyt, juoksi koko matkan sieltä Getsemanista tänne. No rauhoitu nyt, Johannes, mitä ihmettä on tapahtunut? No oltiin siellä rukoilemassa siellä Getsemanin puutarhassa ja sitten... No Jeesus käski meidän siinä rukoilla ja valvoa, mutta ei pystytty millään valvomaan, kun oltiin syöty just se suuri ateria ja nukahdettiin sitten kesken kaiken. Niin, no mitä sitten tapahtui? No sitten sinne puutarhaan, sinne tuli joukko miehiä, seipäitä ja soihtuja ja joukon etunenässä oli Juudas. Juudas, hyvänen aika!
Niin ja Juudas sitten suuteli mestari ja siitä sitten lähti hirveä ruljanssi, eli me yritettiin kyllä puolustaa Jeesusta ja Pietarikin sivalsi ylipapin palvelijalta korva, mutta Jeesus sanoi, että älkää käyttäkö väkivaltaa ja paransi sen korvan. No mitä te sitten teitte? No nyt hävettää kertoa, nyt hävettää kyllä. Me paettiin, mentiin sinne pensaiden taakse ja sieltä sitten tiiraantiin vaan ja katsottiin, kun Jeesusta lähdettiin viemään kaupunkiin. Kaupunki? Nyt saat selittää, Johannes, kaiken ihan alusta asti. Mitä sitten oikein tapahtui? Nyt täytyy kyllä ottaa selvää, mitä täällä on oikein tapahtunut. Hei, tuolla taitaa olla yksi hänen opetuslapsistaan. Minäpä kysäisen, tietääkö hän jotain. Hei, etkö sinä ole yksi niistä Jeesuksen opetuslapsista? Enhän minä tunne koko miestä. Niin, mutta sinulla on vaatteetkin samanlaiset kuin niillä galilealaisilla. Sinun täytyy olla yksi heistä. En minä tunne koko miestä. Niin, mutta sinulla on samanlainen murrekin. Pakko sinun on tuntea hänet. Minähän sanoin jo, että minä en tunne koko miestä. Kertoisiko joku, että mitä täällä oikein tapahtuu? No, minä voin kertoa. Minä olen ylipappi ja minut kutsuttiin viime yönä kiireelliseen istuntoon. Sinne istuntoon oli tuotu Jeesus ja häntä koitettiin syyttää kaikenlaisista asioista, niin kuin sapattina parantamisesta ja temppelin hajottamisella uhkailusta ja sellaisesta. Mutta eihän nyt mitään pystytty näyttämään toteen. Mutta sitten ylipappi keksi kysyä, että sano minulle, että oletko sinä elävän Jumalan poika. Ja siihen Jeesus vain totesi, että itsepä sinä sen sanoit. No silloin ylipappi vihoissaan repäisi vaatteensa ja sanoi, että ei tässä enää tarvita muita todisteita, että tuomitaan hänet. Mutta suuri neuvosto ei voi päättää kuoleman tuomiosta, joten hän lähettivät hänet Pontius Pilatuksen luokse. Pilatuksen? Minun täytyy lähteä Pilatuksen palatsille ottamaan selvää, mitä täällä oikein tapahtuu. Pontius! Vai että sinä kanssasi, Pontius? Sinä! Vai että mitä menit tekemään ja minä vielä varoitinkin, kun minä olin nähnyt untakin tästä asiasta. Mulla nyt vietti. Tämä oli kansan tahto. Ai kansan tahto! Mitä ihmettä? Kansa tahtoo, että päästät murhamies Parappaa vapaaksi, niin sinä sanot, että joo, hyvä idea, minäpä päästän murhamiehen vapaaksi ja nyt täällä saa pelätä henkensä edestä. No se oli nyt semmonen poliittinen päätös. Vai niin? Ja sitten sinä menet vaan ja peset kätesi ja lähetät viattoman miehen kuolemaan. Voi hyvänen aika sinun kanssasi, Pontius, ja minähän varoitin. Minä sanon, että tästä sinä kuulet vielä. Tämä ei kuule jää, Pontius, yhtään tähän näin. Otatas nyt, Claudia, älä nyt ole niitä pitkä vihaiteita. Kulke viha dolorosa, syytön uhri karitsa. Kulke Kristus, Messias ja kuningas. Pelkkä rakkauttansa hän valitsee ja käytäntiin. Pitkin via dolorosa kulkien Golgatalle. Mitä täällä on oikein tapahtunut? No ihan hirvittäviä asioita. Minä olin matkalla tänne Golgatalle, kun sadan päällikkö otti minut tuolta kansankeskuudesta ja pakotti minut kantamaan Jeesuksen ristiä loppumatkan tänne Golgatalle, kun Jeesus ei enää itse jaksanut. Ja sitten Jeesus ristiinnaulittiin täällä Golgatalla kahden ryövärin kanssa. Ja ristilläkin hän sai kuulla vielä ihan hirvittävää pilkkaa, että jos sinä olet Jumalan poika, niin ota nyt itsesi ja meidät alas täältä. Ja sitten sotilaat repivät hänen vaatteensa ja heittivät arpaa hänen tavaroista. Ja voi hyvänen aika, se oli ihan kammottavaa. Mutta sitten toinen niistä ryöväreistä sanoi, että muista minua, kun tulet paratiisiin. Ja sielläkin Jeesus jaksoi vielä ristillä lohduttaa tätä toista kaveria, että yhdessä he olisivat tänään paratiisissa. No sitten maa pimeni ja tärisi ja kaikkialla syntyi ihan hirvittävä pakokauhu ja Jeesus huusi, että isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Niin,
Se oli niin tosi pelottavaa. Mä olen Juudas ja sun rakastin. Sä olit mestaria kuitenkin. Muutaman lantin tähden kavalsin. Viaton veri, nyt miten maksaa voisi velkani ja käydä jälkiäsi mestari, niin ettei koskaan enää vuotaisi. Viaton veri, viaton veri. Nyt kun sapatti on ohi, niin aion mennä Jeesuksen haudalle ja voidella hänen ruumiinsa hyvän tuoksuisilla öljyillä. Mutta miten te saatte sen haudan suun auki, kun minä kuulin, että siihen vieritettiin sellainen suuren suuri kivi? Niin, muutama ystäväni tulee auttamaan, niin ehkä me keksimme jotain. En vielä tiedä. No, onnea matkaan! Miksi hiivit hänen haudalleen? Hän ei ole enää täällä. Etkä aamun huomaa valjenneen, hän ylös noussut on. Halleluja, tulkaa katsomaan, hän ei ole enää täällä. Halleluja, soiko maailmaan, hän ylös noussut on. Totisesti Jeesus on ylösnoussut ja minä sain hänet tavata ja hän lähetti minut kertomaan tästä ilosta ja ihmeestä kaikille. Jeesus on voittanut kuoleman. Hyvää pääsiäistä ihan jokaiselle. Riemuitaan ja iloitaan. Jeesus on voittanut kuoleman. Joo, hyvää pääsiäistä munkin puolesta. Lauletaan tähän loppuun tällainen laulu, kun hän ei ole enää täällä. Ja tulkaa kaikki mukaan siellä kotona nyt sitten.